kerro vähän nyt sun puolelta tarinaa. Mä oon enemmänkin production type. Niinku mä oon Dana White, KFC:n Dana White ja Joe Rogan samaan aikaan. They should pay me a lot. Joo. Mitä tapahtui? Ja, siis se oli vähän niinku silleen, että mä menin haastaa Ali. Tiedätkö, mä tykkään uusista haasteista. Ja ja se oli mulle vähän niinku ihan sama, että saaks mä päähän vai voitaks mä. Mut tiedätkö, perus pitää vaan hauskaa. Mut siis joo. Ensi kerralla katsotaan mitä matsin. Mä oon kuullut huhuja, että Ali, sä oot nyt treenaamassa thai-nyrkkeilyä. Mä lupaan sulle ihan sama minkä poliisipartion kanssa harjoittelet thai-nyrkkeilyä. Onko se, tiedätkö, karhupartio? Eikö poliisilla joku karhu? Karhutiimi. Joo, karhutiimi. Onko se karhutiimi vai mikä tiimi? Mua ei kiinnosta. Ja tähän loppuun vaan sen verran, että jos et ole käynyt katsoa KFC-videoita, niin käy ihmeessä katsoa mun mielestä parhaimpia blogeja, mitä mä oon tehnyt tähän asti. Ja meillä on tulossa marraskuun ensimmäinen päivä uusi KFC-kakkoskardi, missä mä oon itse ottelemassa in the main event. So stay tuned. Khan Vision Style, you know how it is.